No niin, tervetuloa taas tänne Innovaatiostudio-haastattelun pariin. Tänään meidän keskustelun ytimessä on innovaatiotoiminnan vaikuttavuus. Ja itse asiassa tänään puhutaan vuoden 1995 tapahtumista, vaikka ei mennäkään jääkiekkoilun pariin, vaan puhutaan ruoka-alan kehittämisestä. Kiitos Harri, kun sä pääsit tänne tänään mukaan. Kiitos kutsusta. Olet tuolla Foodvest Oy:llä toimitusjohtajana ja Foodvest on erityisen hieno esimerkki tästä alueella tehdystä ruoka-alaa koskettavasta innovaatiotyöstä. Niin voisitko kertoa tästä vähän lisää tästä osaamiskeskuksena perustetusta yhtiöstä, että millaista visioa silloin lähdettiin tavoittelemaan? Joo, sanotaanko, että se menee se pohdinta varmasti sinne 1980-luvun, 90-luvun alkupuolelle ja siellä mietittiin juurikin. Ja taustalla varmasti tarve ja semmoinen ajatus siitä, että Seinäjoen seudulla Etelä-Pohjanmaan alueella haluttaisiin synnyttää, perustaa tällainen kehittäjäorganisaatio, joka omalta osaltaan panostaisi siihen että, ja varmistaisi sen, että yritysten liiketoiminta kehittyisi eteenpäin tässä ruokasektorilla. Ja siinä varmasti on lähtölaikauksia siihen tähän toimintaan, mitä nyt melkein 30 vuotta ollaan päästy tekemään tässä. Joo. Maailma on aika paljon muuttunut tässä nyt 30 vuoden aikana ja viime vuosina tietysti erityisesti, mutta ja te olette laajentunut sitä paikallisesta toimijuudesta kansainvälisellekin vesille, niin mihin tämä teidän liiketoiminta tänä päivänä kiteytyy, eli millainen rooli teillä on innovaatioiden edistäjänä tänä päivänä? Kyllä se tosi paljon pohjautuu ja kiteytyy siihen asiantuntijuuteen ja elintarvikealaan liittyvään asiantuntijuuteen. Että kyllä meidän voisi sanoa, että toiminnan kiteytys on se, että me halutaan olla koko niin kuin elintarviketoimijoiden ykkösvalinta juurikin asiantuntijakumppaniksi, kun kehitetään uusia asioita, kehitetään sitä omaa liiketoimintaa ja myös mahdollistetaan sitä liiketoiminnan kasvua sekä Suomessa että kansainvälisillä markkinoilla. Ja voisi tuohon todeta, että se on oikeastaan ollut se sama ajatus jo silloin ihan niin syntytarinassa heti alkuvaiheessa mukana. Että silloin jo todettiin, että tarvitaan organisaatio, joka tekee tuotekehitystä ja toisaalta myös pystyy ymmärtämään niitä markkinatarpeita ja eri markkinoiden kuluttajien käyttäytymistä ja sitä kautta myös sit tuoda se panos siihen tuotteiden kehitykseen. Joo. No alueella tietysti ideoidaan muillekin toimialoille ja muissakin teemoista tällaisia osaamiskeskittymiä, niin nyt kun olet yhdessä tällaisessa sisällä, niin millaisia oppeja sä antaisit tällaisen osaamiskeskittymän kehittäjälle? Että voiko olla jotain sudenkuoppia, mitä voisi välttää tai mihin kannattaisi keskittyä? No kyllä siinä niin kuin ehkä tärkeimpiä oppeja varmasti niitä syitä, miksi Foodvest edelleen on olemassa ja miksi meillä niin liiketoiminta on pyörinyt jo pitkän aikaa, niin se, että käytännössä Foodvest perustettiin silloin selkeäseen tarpeeseen. Eli oli se tarvelähtöisyys tässä toiminnassa ja sitä kautta mietittiin, että minkä tyyppisiä palveluita tarvitaan, minkälaista kysyntää siellä markkinoilla on. Eli se on varmasti, että kun lähdetään miettimään uuden osaamiskeskittymän luomista, niin se, että mihin tarpeeseen sillä löydetään ratkaisuja ja mihinkä tähdätään ja panostetaan. Toinen näkökulma ehkä myös hyvin tärkeä miettiä on se, että millä tavalla taataan, rakennetaan se jatkuvuus sille toiminnalle. Aika usein mietitään nykyään maailmassa niin kuin hankkeiden kautta muutaman vuoden aikajänteellä asioita, mitä tapahtuu. Ja sitten herkästi käy niin, että hankerahoitus päättyy vaikka kahden vuoden jälkeen, niin sitten se toiminta myös lakkaa siinä kohtaa. Eli se, että millä tavalla pidetään se jatkuvuus ja ehkä niin kuin se liiketoimintanäkökulma on yksi vaihtoehto siihen, että rakennetaan liiketoiminta, jota voidaan sitten pyörittää eteenpäin. Joo. No Seinäjoki ottaa vahvaa roolia ruoka-alan tulevaisuuden kehittämisessä ja on aika isoja tavoitteita, joita kohti me halutaan mennä niin kuin kansallisella tasolla, mutta tietysti alueellisestikin, niin miten me voitaisiin sillä tekemisellä auttaa yrityksiä varmistaa innovaatiotyötä tai kilpailukykyä? Varmasti sen lähtökohta se, että totta kai yritysten pitää itse päättää, haluta muodostaa strategiat niin, että on edellytykset siihen uusiin innovaatioihin ja siihen uuteen kasvuun. Mutta kyllähän se on paljon muutakin siellä taustalla. Pitää osata luoda niitä infrastruktuuria siihen tekemiseen ja toisaalta niitä pohjia, fasilitoida asioita eteenpäin. Niin kyllä mä näen, että siinä kaupunkiseudulla on merkittävä rooli myös niin olla mahdollistajana näille asioille sitten eri tavoilla. Olla siellä taustalla potkimassa asioita oikeaan suuntaan. Joo. No jos miettii semmoista pienyrittäjää ruoka-alalla,
joka haluaisi lähteä kansainvälisille vesille tai ryhtyä innovoimaan uusia tuotteita, niin olisiko sulla hänelle jotain neuvoja, vinkkejä? Kyllä varmasti se tärkeä löytää oikeastaan se oma juttu ja oma kulma, että miksi se oma ratkaisu olisi semmoinen, että sillä olisi kansainvälistä potentiaalia ja lähteä sitä kautta miettimään siitä, että mihin suuntaan sitä omaa ratkaisua on hyvä lähteä viilaamaan ja kehittämään niin, että se selkeästi kohdistuu johonkin markkinatarpeeseen. Ehkä sitten niin miettiä, että mitä osaamista itseltä löytyy, mikä on se oma fokus siinä tekemisessä ja mitä siihen rinnalle tarvii sitten muilta, vaikka asiantuntijapalveluiden muodossa, niin sitä kautta sitten rakentuu se kokonainen paketti, että tärkeä tunnistaa ne omat vahvuudet ja myös heikkoudet, että mihinkä tarvii apua sitten muilta. Joo, ja meillähän on haastatteluissa ollut mukana monia semmoisia henkilöitä ja pitsaamassakin, ketkä voivat olla avuksi tällaisessa tilanteessa, kuin muun muassa te. Mm. Joo. Kyllä. No joo, tämä tältä päivältä ja nähdään taas seuraavassa